Terve, se on minä tässä Alluteen, hyvää päivää. Me ollaan täällä Taipaleen tiellä. Ollaan tässä, niin kuin huomaatte, niin sähkölinjojen kohdalla, niin olen tässä tavallaan niin kuin iltalenkillä polkupyörällä, että tuolta minä tavallaan tulin tuolta päin, että aika kaukaa kyllä tulin tuolta kirkonkylältä päin, ja tuolla päin on meidän himaa tuolla, mutta se on tuo muuten peltoaluetta, niin siinä ei niin kuin ole tietä ollenkaan. Mun pitää tavallaan niin kuin oikaistaa tuosta ja sitten kääntyä tuonne vasemmalle, ja sitten se menee tuonne, niin kuin te huomaatte, niin täällä on tää sähkölinja, ja sitten mä en tiedä näkyykö se tästä, mutta tuolla näkyy toi tuulivoimalan toi alku näkyy tuossa, niin, että tuonne päin mun pitäisi lähteä sitten niin kuin takaisin päin, että tämmönen pikkuinen raportti oli täältä Alluteen kanavalta, että kello on varmaan jotakin vähän yli 8, että aika tarpeeksi myöhään, niin että on hyvä kyllä mennä tonne himaan päin, että ettei mene niinku turhan myöhään tässä sitten Sitä mä tässä vitsailin tässä ennen kuvauksia, että kun mä ajattelin kuvaa tätä videoa täällä sähkölinjakoilla, nyt on ainakin sähköä, niin kuin tiedätkö, että nyt on niin kuin ollaan niin kuin kuvaavassa sähkölinjojen kohdalla, niin ainakin on sähköä täällä meille, niin kuvata videoa. Että, ja sitten kun tulee puhelu, se tulee jostakin näistä lankojen kautta vai? En minä tiedä. Jotkut on kertonut, että se tulee niin kuin ikään kuin lentäen, ja jotkut taas on, että se tulee näistä linjoista. Että linnut tuolla jotenkin ulvoa. Jotakin huutaa apua. Mä en tiedä, kuuluuko se tähän, nauhoittuuko se tälle videolle toi ääni. Mutta tuossakin tuolla kaukaa, niin kuuluu semmonen aika kätevä linnun ulvonta tuolla. Mutta joo, minäpäs jatkan täältä matkaa. Ja tämä video on tehty yhteistyössä sähkölinjojen kanssa, ja kiitoksia, että katsoitte videon. Se on morjens.